Se on paha, kun me pääsen vauhtiin. No, me käydään nyt näitä, tässä on pari tosiaan pientä asiaa, käytännön asioita. Eli kaikkein ensimmäiseksi niin tervetuloa FUSE-netin opepäivän Suomi-osioon. Ja minä olen siis Taina Kurkisuonio Aalto-yliopistosta ja minä viihdytän teitä sitten tämän ensimmäisen tunnin ajan. Ja tasan kello 15 teidän pitää sitten olla jo siellä kansainvälisissä tai siis Eurooppa-osiossa niin, että pääsette ensin, kun teille tungetaan silmät ja suut täyteen fuusio-yksityiskohtaan, niin sitten pääsette virtuaalimatkalle 2 varsin erilaiseen laitteeseen. Ja tosiaan nämä käytännön jutut on semmoinen, että meillä on tässä esityksen aikana tallennus päällä, mutta sitten jos on mitään niin kuin keskustelua tai semmoista, niin mun pitää muistaa laittaa se pois päältä, että mitään ei saa päätyä asiattomiin käsiin ilman teidän lupaa. Ja tosiaan sitten se viimeinen käytännön asia oli toi ryhmäkuva, mutta se me nyt otettiin ja se on nyt sen näköinen, minkä on. Jos meillä jää aikaa, niin yritetään uudestaan. Mä olin kyllä aika hirviön näköinen siinä. No, mutta pitemmittä puheitta lähdetään käymään tätä asiaa läpi. Mä tein semmoisen päätöksen, että me puhun itse asiassa fuusiosta varsin vähän. Sen takia, että kuten sanoin, te saatte vielä sitä silmät ja suut täyteen. Mutta sen sijaan yritän perustella teille sen, että minkä takia tätä fuusiota, niin sen suhteen ei kannata jättää yhtään korttia kääntämättä. Ja se tietenkin vaatii sen, että meidän pitäisi katsoa sillä tavalla mahdollisimman avoimin silmin energia-asiat, miten ne on tänään ja miten niitä voidaan mahdollisesti tehdä paremmin huomenna. Tämä ei nyt vaihda sitten. Täällä on vaihtaa tämä tuohon toiseen tänne. Tässä oli jostain syystä 2 auki. Jokohan tämä sitten? Ei. Kuten sanoin, tietokoneen demonit iskevät jälleen. Minkä ihmeen takia? Heitetäänpäs tuo mäkeen tuosta. Noin. Nyt me ollaan tässä. Yritetäänpä uudestaan. No niin, joko tämä liikkuu? No nyt se liikkuu. Tässä on sitten päivän meny. Eli minulla on 4 tällaista aika vähän erillistä kohtaa. Ensin ihan ajankohtaisia asioita energiasta yleensä. Sitten mä käyn läpi nämä tämän päivän suuren mittakaavan vaihtoehdot, joista lähinnä tulee kysymykseen vesivoima sekä sitten hiili- ja uraanipohjaiset voimalaitokset. Tulevaisuuteen, kun ruvetaan sitten katsomaan, niin siellä ilmestyy tämä uusiutuvat ja siinä yhteydessä varastointi. Toinen vaihtoehto on säästäminen ja 3. on sitten tämä tämän päivän agendalla oleva fuusio. Ja ihan lopuksi kerron sitten fuusiotutkimuksesta ja koulutuksesta Suomessa. No lyhyt energiakatsaus. Tässä on Suomen sähkön tarve vuonna 2019. Energiateollisuus pitää kirjaa näistä sähköasioista. Ja otin vuoden 2019 sen takia, että seuraavat 2 vuotta on ollut koronan vääristäviä, että se ei ollut ihan tyypillistä Suomessa. Ja tässä nyt 2 tärkeää asiaa. Yksi on tämä peruskuorma, joka on siis lähes vuoden kaikkina tunteina tarvittava minimiteho, jonka meidän yhteiskunta tarvitsee toimijakseen keskeytyksettä. Ja tästä silmämääräisesti voi katsoa, että se on tuossa noin 8 gigawattia. No toinen tärkeä asia on tietenkin huipputarve, joka tyypillisesti tapahtuu täällä alkuvuodesta. Tässähän on vaaka-akselilla vuoden viikot 1–52, niin siellä tammi-helmikuussa on sitten niitä todellisia piikkejä. Ja nämä eri värit, niin tulen näihin vähän myöhemmin. Mutta tässä on siis se raaka todellisuus tänä päivänä. No sähkö. Sähköä ilmassa sanotaan. Ei sitä ole, vaan se pitää tuottaa jollain. Ja tässä on ne tämän päivän vaihtoehdot. Vesivoimala, joka tuottaa suoraan sähköä jatkuvasti. Sitten on eri voimalaitokset, jotka tuottavat ensisijaisesti lämpöä. Ja siitä saadaan sitten jalostettua sähköä, ei niin kovin hyvällä hyötysuhteella, eli joka on noin 50%. Sitten on tuuli- ja aurinkovoimalat,
jotka tuottavat suoraan sähköä silloin, kun tuulee tai on säteilyä sopivasti. Mutta nämä minä jätän sinne tulevaisuuden vaihtoehtoihin syystä, johon palataan ihan kohta, eli tässä. Eli nyt meillä on uudestaan tämä sama kuva. Äsken siinä luki Suomen sähkön tarve, nyt tässä lukee otsikkona sähkön tuotto. Koska meillä on suht tasainen sähkön tarve, se minimi 8 gigawattia, niin se tarvitsee myös tasaisen sähkön tuoton. Ja jos me katsotaan sellaisia palkkeja, jotka on niin kuin merkittävästi kontribuoivat lähes kaikkina aikoina Suomen sähkön tuottoon, niin me on indikoinut ne tässä näillä nuolilla. Siinä on tämä tämmöinen, en nyt näitä hienoja värejä tiedä, tämä on joku turkoosin sininen, en minä tiedä, mutta kuitenkin tämä on vesivoima, niin kuin selitetty tuolla alhaalla. Sitten nämä eri violetin sävyt on yhteistuotantoa teollisuuden tai sitten kaukolämmön kautta. Ja sitten oranssi täällä ihan alimmaisena, niin se on sitten ydinvoima. Tämä kirkkaan punainen on se kiusallinen asia, josta pyritään pois, joka tarkoittaa sitä, että meidän oma tuotanto ei riitä, vaan tämä on se, mitä me ollaan jouduttu tuomaan tuona vuonna ulkomailta. No sitten nämä uusiutuvat, eli aurinko on tämä pieni keltainen täällä, ja tuuli on sitten tämä vihreä, joka on tietysti kasvanut nyt 2 vuoden aikana. Mutta te näette, kuinka paljon pienempiä ja epätasaisia ne on, ja sen takia ne on siellä tulevaisuuden vaihtoehtoja. Mutta nyt siirrytään siis tämän päivän suuren mittakaavan vaihtoehtoon. Ja vesivoimahan siellä on. Suomessa on noin 3 gigawattia vesivoimaa, ja olisi tietenkin kauhean kiva, jos sitä voisi rakentaa lisää, koska se on hiilivapaata. Mutta Suomessa lisärakentaminen ei enää tässä vaiheessa ole kauhean hyvä ajatus, johtuen siitä, että se tulee kasvattamaan metaanipäästöjä, ja metaanihan on vielä hiilidioksidia paljon pahempi kasvihuonekaasu. Lisäksi se pitää tyypillisesti sisällään joko väestönsiirtoja tai sitten luonnonsuojelualueet menee sinne. Ja luonnon monimuotoisuushan siinä vähän väistämättä kärsii. Mutta se on kyllä semmoinen siunaus Suomelle, että meillä on vesivoimaa. No sitten mennään polttoaineisiin, eli semmoisiin voimaloihin, jossa poltetaan jotain. Ja meillä olisi tarkoitus päästä irti hiilestä. Ja silloin on tärkeää ottaa käyttöön tämmöinen käsite kuin energiatiheys. Tässä on nyt tässä ylärivissä vaihtoehtoina, tässä siis on kyse aina sellaisesta voimalasta, joka tuottaisi 1000 megawattia sähköä, niin paljonko se tarvitsee sitten vuodessa polttoainetta. Tässä vasemmalla on se, mistä ollaan täysin irrottautumassa, hiilivoimala. Sitä pitäisi ruokkia 35 000 junavaunulastillisella hiiltä, että se pyörisi koko ajan tuo voimala. No jos me samaa voimalaa pyöritetään puulla, niin me tarvittaisiin tuommoisia 10 metriä pitkiä pöllejä, metrikorkuinen pino, joka yltäisi Hangosta Utsjoelle, siis tyydyttämään vuoden polttoainetarve. No sitten täällä alarivissä on ydinvoimala. Ydinvoimalla tarvitsisi 2 rekkalastillista rikastettua uraania. Ja sitten jos me jonain päivänä saadaan se fuusiovoimalla käyttöön, niin sen vuoden polttoaineet kulkisi tuommoisen pakettiauton sisällä. Ja tämä valtava ero määrissä tuon ylärivin ja alarivin välillä perustuu ihan perusfysiikkaan. Tässä ylärivissä on kysymys kemiallisista reaktioista, josta vastuussa on sähkömagneettinen vuorovaikutus, kun taas alareunassa on aivan eri vuorovaikutus, eli tämä niin kutsuttu vahva vuorovaikutus, jolla sitä energiaa vapautetaan. Ja tehdään nyt ihan tämmöinen kevyt katsaus mikromaailman reaktioihin. Kuten sanoin, kemiallinen reaktio, eli tässä tapauksessa hiili palaa, hiili yhtyy happeen ja tulee hiilidioksidia, eli atomi ja molekyyli vuorovaikuttavat toistensa kanssa tämän sähkömagneettisen vuorovaikutuksen kautta, eli ne vaihtelee näitä elektroneja keskenään. Sitten taas, jos meillä on ydinreaktio, josta esimerkkinä se, että neutroni hiippailee uraaniytimen lähelle ja saa sen uraanin hajoamaan, niin siinä tästä reaktiosta vastuussa on tämä vahva vuorovaikutus, joka on noin 1 000 000 kertaa vahvempi
kuin sähkömagneettinen vuorovaikutus. Ja siitä johtuu just se tuossa aiemmassa kuvassa oleva elektronivoltti vastaan megaelektronivoltti. Elektronivoltti on tyypillinen energiayksikkö kemiallisissa reaktioissa, megaelektronivoltti ydinreaktioissa. Ja tässähän nyt tietenkin kiinnostuksen kohteena on nimenomaan tämä uraanin halkaiseminen, joka tapahtuu hidastetuilla neutroneilla, joita vapaana löytyy vain tämmöisissä ydinreaktoreissa, ja silloin kysymyksessä on fissioreaktio. No fuusiosta, joka on myös ydinreaktio, mutta täysin erilainen, vähän niin kuin peilikuva tuolle fissiolle, niin siitä puhutaan vähän myöhemmin. No miten voimalaitos tuottaa sähköä? Tämä on mun mielestä myös tärkeä asia ymmärtää tässä yhteydessä. Se tapahtuu sillä tavalla, että käynnistetään joku eksoterminen reaktio. Oli se sitten elektronivoltin tai megaelektronivoltin tasolla. Silloin vapautuu energiaa ja tämä energia otetaan talteen keittämällä vettä. Eli nämä on niin kuin oikeastaan isoja perunakattiloita. Höyry sitten pyörittää höyryturbiinia ja generaattori muuntaa sen sähköksi. Eli näin yksinkertaisimmillaan on kyse niin kutsutusta lauhdevoimalasta, ja siinä pystytään se vapautettu energia käyttämään hyötysuhteella, joka on noin 50%. Sen sijaan yhteistuotantolaitos, joka on mun mielestä yksi nerokkaimpia suomalaisia keksintöjä, sitä ylijäämän lämpöä ei heitetä harakoille, vaan otetaan käyttöön, ja silloin tämmöisen laitoksen hyötysuhde saadaan nostettua tuonne 90%. Nämä on tärkeitä asioita sen takia, että mitä ilmeisesti Hesarin artikkeleitäkin lukee, missä kaiken maailman asiantuntijoita haastatellaan, niin kovin moni ei ole vielä sitä sisäistänyt, että kaikki energiamuodot eivät ole yhtä arvokkaita. Sähkö on energian korkein jalostusmuoto, jota ilman meidän yhteiskunta, niin sen kaikki toiminnot romahtaisivat parissa päivässä. Sen sijaan lämpö on energian alkeellisin muoto, joksi kaikki muut energiamuodot lopulta muuttuvat. Ja tämän takia minusta kuulostaa kovin oudolta, kun hypetetään esimerkiksi sitä, että lämmitys pitäisi sähköistää. No, yksi pieni yksityiskohta. Mäpä menen takaisin vähän noissa kalvoissa. Niin täällä en kiinnittänyt mitään huomiota siihen, että olin tänne hiilen kohdalle laittanut, paljonko sen hiilidioksidipäästöt on, jos tuotetaan 1 kilowattitunti energiaa ja sitten vastaava puulle. Mutta jos me nyt katsotaan sitä tarkemmin, niin tässä on semmoinen outo juttu, mitä monet kovasti säpsähtävät. Tässä on kaikkien eri hiilipohjaisten polttoaineiden päästöt. Ja tämä on ihan tilastokeskuksen dataa, jonka Helenin sivusto on sitten visualisoinut kauniisti. Ja te huomaatte, että tosiaan puulla on huomattavasti isommat päästöt kuin kivihiilellä. Ja että maakaasu on aivan eri kertaluokkaa kuin nämä muut. Ja tämä on monelle hyvin iso yllätys, koska bioenergiahan piti pelastaa maailma. Mutta tämä on mun mielestä mainio esimerkki, ei mainio, mutta malliesimerkki siitä, miten politiikka voi jyrätä luonnontieteet. Nimittäin kun tehdään päästölaskentoja, niin puusta vapautuva hiilidioksidi, niin sitä ei oteta huomioon, vaan puun päästökertoimeksi on sovittu 0 grammaa per tuotettu energia. Esimerkiksi jos vuonna 2022 puunpolton päästöt olisi laskettu sen todellisen päästökertoimen mukaan, niin Suomen puunpolton päästöt olisi olleet enemmän kuin muiden polttoaineiden energiankäytön hiilidioksidipäästöt yhteensä. Ja tämä on semmoinen, mistä pitäisi mun mielestä puhua avoimemmin. Ja ihan sama koskee biodieseliä. Valmistuksessa ja käytössä syntyvät päästöt on julistettu 0. Ja sen takia tämmöistä asiaa tykkään painottaa, tämä karu todellisuus vastaan myyntipuhe. Eli se pitäisi niin kuin sisäistää jokaisen fyysikon, että ei ole olemassa vihreää sähköä. Vihreä on väri. Ei myöskään ole olemassa puhdasta energiaa. Molemmat tämmöiset adjektiivit, tai nämä adjektiivit ja moni muu semmoinen epämääräinen adjektiivi, ne pitävät tyypillisesti sisällään sen, että käytetyn energian todelliset päästöt ja ympäristövaikutukset on joko julistettu 0 tai ulkoistettu muihin maihin. Ja sen takia kaikissa esityksissä niin mä haluan aina painottaa sitä, että sähkön ja energian vastuullinen käyttö on kaiken A ja O. Tai aina tsekkaatko tässä vaiheessa sen, että onko joku sattumaa? En olisi muista. Mennäänpä
Stop share. Ei ole, tai sitten se on väsynyt jo. Joo, piti olla kyllä enemmän, mutta emme ole pahoillamme tai emme syyllistä heitä siitä, että eivät ole tulleet. Siirrytään sitten tulevaisuuteen. Kuten sanoin, olen jättänyt tänne nämä polttoaineettomat ratkaisut vesi ulkopuolelle jätettynä, eli tuulen ja aurinkoenergia. Jos me katsotaan, mikä niiden keskimääräinen tehotiheys on, niin neliömetri maata tuottaa noin 2 wattia. Se on siis keskimääräinen. Totta kai parhaimmissa olosuhteissa enemmän ja huonommissa vähemmän. Ja niinpä, jos me otetaan taas vertailukohdaksi se 1000 megawattia tuottava laitos, niin me tarvittaisiin tuommoinen 500 neliökilometriä. Pitäisi peittää joko aurinkopaneeleilla tai sitten noilla isoilla tuulivoimalla. Ja tietenkin tämä on taas semmoinen, että jos me ruvetaan kovin isoja aloja peittämään esimerkiksi paneeleilla, niin siinä on sitten muitakin vaikutuksia. Ja sitten lisäksi on kysymys siitä, että epätasainen ja epäluotettava tuotto on ongelma tämmöiselle yhteiskunnalle, joka on sähköstä täysin riippuvainen. Joskus tulee aivan liikaa ja joskus taas ei tule juuri mitään. Ja sen takia nämä ratkaisut on täysin riippuvaisia siitä, miten me pystytään säilymään sähköä. Ja sehän on hyvin ongelmallista. Että, siis ainoa oikeastaan, mikä tulee kysymyksen tai ja mistä puhutaankin tänä päivänä, on akut, koska niillä sähköstä saadaan takaisin noin 80%. Toinen on tietenkin vesivarastointi, että niin kuin esimerkiksi Alpeilla voitaisiin pumpata täyteen nuo kaikki alppiniityt, mutta kaikilla ei ole niitä alppiniityjä. Ja tämähän nyt on semmoinen, että tällähän me saadaan kaikki asiat korjattua, koska niin kuin tässäkin nyt on tapahtunut, että sitä tuulivoimaa Suomessa on jo nyt välillä niin paljon, että sitä ei voida kaikkea syöttää verkkoon, niin jos se voitaisiin varastoida akkuun ja ottaa sitten tyynenä päivänä käyttöön, niin sehän olisi hieno juttu. Mutta there is no such thing as free lunch. Akkuteollisuuden vaatima lisääntyvä kaivostoiminta on sitten toinen asia. Se tuhoaa biodiversiteettiä todella isolla pensselillä ympäri maailmaa. Tuossa on Suomen luonnonsuojeluliiton kuva yhdestä litiumkaivoksesta. Täällä nämä pikkuruiset autot on niitä valtavia kaivoskuormaajia. Ja toinen, mikä siinä on ja mistä paljon on puhuttu, tästä ei ole niinkään puhuttu, että ihan tästä peruskaivostoiminnasta, mutta esimerkiksi sitä kobolttia saadaan semmoisilta alueilta, missä niin kuin eettisille kysymyksille ei kauheasti anneta painoarvoa. Mutta jos ajatellaan ihan puhtaasti kaivostoimintaa, niin tänä keväänä Geologinen tutkimuslaitos tuli nyt ulos julkilausumalla kertomalla, että nykyiset mineraalivarat eivät millään riitä fossiilittoman energiaan pohjautuvan infrastruktuurin rakentamiseen. Eli ei se ole niin helppoa sekään. Ja sen takia meillä on nyt sitten, akut oli tuossa, milloinkohan oli 10 vuotta sitten se hot topic, että tällä nyt kaikki menee, mutta nyt meillä on sitten vetytalous. Ja sitä ennen meillä on ollut jo aikaisemmin tiukan tutkimuksen kohteena synteettinen metaani. Eli oikeastaan jo kymmeniä vuosia tämmöinen power to X to power, eli tuo X voi sitten olla joko vetyä tai synteettistä metaania, niin tästä on paljon puhuttu ja sen eteenkin on tehty paljon tutkimusta. Synteettisen metaanin tapauksessa on kysymys siitä, että me otetaan hiilidioksidia, koska me ei haluta, että sitä on liikaa, ja sitten otetaan vettä ja paljon energiaa, eli juuri sitä ylijäämäenergiaa tuuli- tai aurinkovoimaloista, ja tuotetaan synteettistä metaania, ja sitten meille tulee vielä happea sieltä ulos. Ja sitten kun me tarvitaan sitä sähköä, niin me otetaan se käänteinen reaktio, mikä on ihan sama kuin milloin me poltetaan maakaasua. Eli silloin me uudestaan synnytetään sitä hiilidioksidia ja vettä. No toinen on sitten synteettinen vety. Ja tässä nyt kaikki puhuu vetytaloudesta ikään kuin meillä olisi vetyä haettaisiin vaan tuolta rautakaupasta, mutta pitää muistaa se, että vaikkakin suurin osa kaikesta materiaalista maailmankaikkeudessa on vetyä, niin sitäpä ei esiinny vapaana luonnossa, vaan se pitää tuottaa. Eli me voidaan käyttää sitä ylijäänyttä
uusiutuvan energiaa hajottamaan vetymolekyyli, jolloin me saadaan vesimolekyyli ja saadaan sitten vetyä ja happea. Ja sitten me tämmöisessä polttokennossa annetaan sen vedyn uudestaan yhtyä happeen ja saadaan uudestaan vettä. Eli tässä on se kiva puoli, että täällähän ei esiinny tuo hiilidioksidi missään. No nyt sitten maailma pelastuu. On ollut tietenkin tämä kantava ajatus tässä, mutta se ei mene niin kuin Strömsössä. Nimittäin näillekin prosesseille on oma hyötysuhteensa. Ja aina kun täällä ylhäällä on nuoli jompaan kumpaan suuntaan, niin siellä hukataan noin 50%. Ja niinpä sitten, jos me tehdään tämä täys power to x to power, niin me lopulta saadaan noin 1/4 siitä sähköstä, mikä meillä alun perin oli. Eli jos me sanotaan se suomeksi, niin se tarkoittaa, että jos me haluttaisiin koko meidän sähkötalous perustaa tämmöiseen joko vetytalouteen tai synteettisiin metaaneihin, niin meidän pitää alkuvaiheessa tuottaa 4 kertaa enemmän energiaa, tai siis 4 kertaa enemmän sähköä. Ja eli no siinähän tietenkin auttaa se, että jos me ei otetakaan koko power to x to power, vaan otettaisiin vaikka, tehtäisiin tätä synteettistä maakaasua ja käytettäisiin sitä vaikka polttoaineena sitten autoissa tai johonkin muuhun, eikä yritettäisikään tehdä sähköä siitä, niin silloinhan me voitetaan jo tässä hyötysuhteessa. No vetytaloudessa on vielä se ikävä puoli, siis vetytalouden hyvä puoli oli se, että siellä ei sitä hiilidioksidia esiinny mistään, mutta vetyä vaikeampaa varastoitavaa on kyllä vaikea keksiä, koska se on niin hirveän pieni molekyyli. No, kaikki kuulostaa vaikealta, mutta joissakin tilanteissa maailmanpolitiikka voi helpottaa ratkaisuja. Tämmöinen pilapiirros oli Länsiväylässä viime keväänä, mun mielestä tämä on erittäin onnistunut. Helpoin tapa irrottautua Venäjän energiasta on käyttää sitä vähemmän. Ja mottona voisikin pitää, että tuhlaaminen on tyhmää ja säästö ei saastuta. Ja tähän liittyen sitten voidaan olla röyhistää rintaa, nimittäin juuri eilen, kun me olin naputtelemassa viimeisiä juttuja näihin kalvoihin, niin sähköpostiin kosahti tiedote energiateollisuudelta 1:02 eilen, jossa sanottiin selväsanaisesti, että energiakriisi on kääntänyt sähkön kulutuksen laskuun. Eli se data, mikä niillä oli elokuulta, niin tämän vuoden elokuussa kuluttajat nimenomaan olivat käyttäneet 13,5% vähemmän sähköä kuin edellisenä vuonna. Ja sähkön tuonti on lähes romahtanut. Eli jatketaan samaan malliin. Tehokkain tapa vähentää näitä hiilidioksidipäästöjä on vähentää energian käyttöä. Ja on oikeastaan, kun vähän miettii vain omia elämäntapojaan, niin on yllättävän helppoja tapoja vähentää sitä. Mutta vaikka me kuinka vähennetään, niin ei me kyllä tulla toimeen ilman sähköä. Et jos hyvin lyhyellä aikavälillä katsotaan, että jos meille tulee sähkökatko, niin sitten jos esimerkiksi linkkitornit ei toimi, niin kaikki kommunikaatio, kaikkein pahinta tietenkin on Facebook monille, että sinne ei enää pääse. Mutta sitten ei tietenkään kaupassakaan mitkään kassat toimia ja muuta, niin se on sitten suljettu. Ei me pystytä, jos ei ole sähköautoa, niin no sitä ei pysty lataamaan, mutta ei pysty lataamaan mitään muutakaan, koska nuo pumput toimii sähköllä, sähköjunat ei toimi, jääkaappi alkaa lämmetä ja pakastin sulaa. Ja sitten jos sähkökatko kestää riittävän kauan, niin meiltä loppuu juomavesikin, koska ei pystytä pumppaamaan vettä noihin vesitorneihin. Ja siitä tuleekin sitten, siirrymme päivän asian, eli fuusioon. Tuleekohan sitten semmoinen päivä, että fuusio voisi hoitaa sen huomisen sähkön? Ja me lähestymään tätä asiaa taivallisesta näkökulmasta ja sitten päättymään tämmöiseen maalliseen näkökulmaan. Aurinkohan on jo meidän fuusioreaktori ja se pyörittää kaikkea meillä olevaa elämää. Siinä tapahtuva fuusioreaktio on itse asiassa varsin pitkä ketju erilaisia reaktioita, niin että kun meillä alkutilanteessa on 4 protonia, niin lopputilanteessa meillä on sitten heliumydin. Ja tämä vetypöperö pysyy kasassa ihan painovoiman vaikutuksesta, ja tämä prosessi on varsin hidas, johtuen siitä, että siellä on heikon vuorovaikutuksen prosesseja.
koska heliumissahan on 2 neutronia mukana, niin me saadaan protonista neutroni vain heikon vuorovaikutuksen kautta. Ja sen takia se hidastaa sitä prosessia. Ja se onkin meidän onni sen takia, että muutenhan aurinko olisi palannut poroksi jo kauan aikaa sitten. No, mutta jos me halutaan tehdä fuusiolla energiaa täällä maan päällä, niin tämä on aivan liian hidas prosessi. Ja meidän pitää sitten etsiä vähän nopeampaa toimittajaa tälle prosessille. No, niin kuin sanoin äsken, että se on se heikko vuorovaikutus siellä. Eli meillä on ollut jo sähkömagneettinen vuorovaikutus, meillä on ollut vahva vuorovaikutus ja nyt kuvaan astui tämä heikko vuorovaikutus. Ja heikko vuorovaikutus on se, joka hidastaa sen prosessin, niin meidän varmaankin kannattaa ottaa joku semmoinen reaktio, missä sitä ei tarvita. Ja se tarkoittaa sitä, että meidän polttoaineessa pitää olla mukana jo neutroneja valmiiksi. Ja sen takia me ruvetaan katsomaan reaktioita, joissa on pelkästään vedyn raskaampia isotooppeja, eli deuteriumia ja tritiumia. Eli deuterium on sellainen, deuteriumin ydin on sellainen, missä on 1 protoni ja 1 neutroni, ja tritium on sellainen, missä sinne on ängennyt mukaan vielä toinenkin neutroni. Ja tässä on nyt esitetty tässä kaavakuvassa energian funktiona, tämä on siis näiden 2 reagoivan hiukkasen energia, niin sen fuusioreaktion vaikutusala, eli sen todennäköisyys. Ja kuten huomaatte, nämä on molemmat logaritmisella asteikolla, eli pieneltäkin näyttävät muutokset on todella suuria. Ja se, mikä tästä näkee ihan selvästi, on, että deuterium-tritium-fuusio on kaikista todennäköisin, mutta ei ainoastaan se, vaan se myös tämä maksimitodennäköisyys saavutetaan kaikkein alhaisimmalla lämpötilalla. No ei sekään lämpötila kauhean alhainen ole, että tämä kaikista rivakoin fuusio, eli deuterium-tritium-fuusio, niin sekin vaatii tuommoisen 400 miljoonaa kelviniä tapahtuakseen. Ja kun se tapahtuu, niin sieltä tosiaan lopuksi tulee 1 heliumydin ja 1 vapaa neutroni. No, tuommoinen operointilämpötila, mitä se sitten tarkoittaa polttoaineen suhteen? Vedyn ionisaatioenergiahan on 13,6 elektronivolttia. Ja nyt tämä reaktiovaikutusala oli parhaimmillaan silloin, kun energia, eli lämpötila oli 10 kiloelektronivoltteja. Niin sehän tarkoittaa sitä, että tämä polttoaine on täysin ionisoitunutta kaasua. Ja silloin tässä yhteydessä minusta on aina hauska ottaa käyttöön tämmöinen antiikkinen maailmankuva vähän päivitettynä. Nimittäin jo silloin nämä antiikin kreikkalaiset, kun ne miettivät, että mistä tämä koko maailma on muodostunut, niin he tulivat ihan ajattelun voimalla siihen johtopäätökseen, että on 4 peruselementtiä: maa, vesi, ilma ja tuli. Ja nämä voi vaikuttaa hyvin naurettavilta, kunnes me katsotaan, mikä on tämän päivän fyysikoiden maailmankuva. Ja huomataan, että filosofit olivat fyysikoita edellä. Siis meidän aineen 4 olomuotoahan ovat kiinteä aine, neste, kaasu ja plasma. Ja tuossa nuo lämpötilat on nyt annettu vedelle, että milloin se aine on tässä olomuodossa. Eli ei tämä minusta hämmästyttävää. Ennen kaikkea kiinteä aine, neste ja kaasu, niistä niillä oli tietenkin jo näkemystä, mutta tämä, että ne ennustivat jo plasman olemassaolon, on mun mielestä aivan todella vaikuttava. No, fuusioplasma siis ei ole tätä. Tämä on ihan vaan päivän vitsi. No, nyt me halutaan sitten niitä fuusioreaktioita tapahtumaan. Tässä on 2 hyvin eri mittakaavan fuusioreaktoria. Tässä vasemmalla on meidän luonnon oma fuusioreaktori, eli aurinko. Siinä mittakaava on 1 000 000 kilometriä. Ja tässä oikealla on sitten, mitä kutsun kesytetyksi auringoksi, eli rakenteella oleva ITER-reaktori, ja siinä se mittakaava on 10 metrejä. No, miten me sitten kesytetään tämä aurinko? Auringon massa oli 10 potenssiin 30 kiloa, kun taas tämmöisessä laboratoriolaitteessa tai teollisessa laitteessa sitä plasmaa on ehkä 4 grammaa. Minkälainen häkki me voidaan sille rakentaa, kun painovoima ei selvästikään, sillä ei ole mitään sananvaltaa. Mutta me muistetaan se, että koska tämä nyt plasmahan koostuu varatuista hiukkasista, eli ne seuraavat hyvin nöyrästi sähkö- ja magneettikenttiä, niin nimenomaan magneettikentällä on se hauska ominaisuus, että sehän kiihdyttää varattuja hiukkasia vain kohtisuorassa suunnassa. Eli muuttaa niiden suuntaa.
Ja niinpä me nähdään, että nämä hiukkaset, elektronit ja jonit on niin kuin liimautuneet näihin kenttäviivoihin. Ne ei pääse tässä niin kuin kohti suoraan kenttäviivaa vastaan liikkumaan yhtään minnekään. Mutta valitettavasti tämä magneettikenttähän ei pysty millään tavalla estämään niiden liikettä kentän suunnassa. Ja sitten siinä oli vähän päässä raapimista, että jos magneettinen pullo ei toimi, niin mikä sitten? No, se magneettinen häkki, sen rakentamiseen tuli avuksi sellainen algebrallisen topologian suuri viusaus, joka kansan keskellä kulkee nimellä karvaisen pallon teoreema, tai you cannot comb a coconut. Ja sen mukaan ainoa topologia, missä joku vektorikenttä on joka kohdassa saman tangentti sille pinnalle, on torus. Ja sen takia tänä päivänä kaikki magneettisen koossapidon laitteet ovat geometrialtaan toruksia. No, tälle magneettiselle koossapidolle on 2 toteutustapaa. Tässä on vasemmalla tokamak, joka on olennaisesti aksisymmetrinen laite, jossa ulkoisilla keloilla muodostetaan se toroidaalinen kenttä, mutta se syistä, jota en ehdi tässä selittää, mutta mikä varmaan teille selitetään myöhemmin tänään, se vaatii myös kenttäkomponentin, joka yhdistää tämän munkkirinkilän sisä- ja ulkopinnan. Tämä on niin kuin perustokamak ja sen suuri vahvuus on erittäin hyvä koossapito. Mutta sen ongelmana on se, että tämä pienen suuntaan kiertävä magneettikenttäkomponentti, niin se tehdään muuntajaperiaatteella, mikä puolestaan tarkoittaa sitä, että tämmöinen plasma luodaan vain pulsseina. Ja se ei nyt tietenkään sähköntuotannon kannalta kauhean hyvä asia. Toinen on se, että kun sillä muuntajaperiaatteella luodaan tänne plasmaan miljoonien ampeerien virta, niin tämä niin kutsuttu plasmavirta ruokkii kaikenlaisia epämukavia epästabiilisuuksia, jotka sitten pitää pystyä hallitsemaan. No, vaihtoehtoinen konsepti, joka on itse asiassa vanhempi, mutta se jäi täysin tämän tokamakin vierellä lapsipuolen asemaan, koska siinä ei päästy eteenpäin yhtä nopeasti, on nimeltään stellaraattori. Ja siinä ajatuksena on, että tehdään semmoisia futuristisen mallisia magneettikenttäkeloja, joilla pystytään luomaan se kokonaiskenttä, jolla on nämä 2 komponenttia, niin kuin tässä punertavalla tai lilalla osuudella näkyy. Ja tämmöisen perusstellaraattorin, jos ei sitä ole hirveän tarkkaan mietitty, niin sen ongelmana on se, että kun sillä ei ole mitään symmetriaominaisuutta, niin sillä ei myöskään ole symmetriaa vastaavaa liikevakiota, ja sen takia se periaatteessa vuotaa kuin seula. Mutta toisaalta, koska se magneettikenttä luodaan ulkoisilla keloilla, se on jatkuva toiminen, ja koska siinä ei ole plasmavirtaa, niin se on stabiili. No, kumpi näistä nyt voittaa? Jos me käytettäisiin sellaista nyrkkeilyanalogiaa, niin minä sanoisin, että toistaiseksi tokamak johtaa teknisillä pisteillä, mutta stellaraattori voi hyvinkin vielä ottaa tyrmäysvoiton. Ja tänään te tulette saamaan tässä, ennen kuin koko homma on ohi, niin te tulette saamaan virtuaalimatkan molempiin näistä konsepteista. Teillä on virtuaalimatka maailman ensimmäiseen fuusioreaktoriin nimeltä ITER. Tämä ei ole kauhean pieni laite, tuolla on tuommoinen yleismies Jantunen on tsekkaamassa rööriä tuolla alhaalla. Ja se toinen on sitten esimerkki tämmöisestä erittäin modernista, optimoidusta stellaraattorista, joka on jo käytössä Greifswaldissa Saksassa, ja sen nimi on Wendelstein 7X. No sitten fuusiotutkimus ja koulutus Suomessa, eli millä tavalla me suomalaiset olemme osana ratkaisua fuusion suhteen. Tuon ITERin, kun se on siis ensimmäinen oikea reaktori, jolla on tarkoitus tuottaa fuusiotehoa, ja se teho ei ole ihan pieni, se on suunniteltu tuottamaan 500 megawattia. Ja se on semmoinen teho, että se polttelee paitsi sormia, niin se saattaa hyvinkin poltella sen reaktorin seiniä. Ja lähes kaikki työ, mitä Suomessa tehdään, liittyy nimenomaan tähän. Meillä lasketaan esimerkiksi tehokuormia tuolle ensiseinämälle. Tässä on nyt tämmöinen piirros semmoisesta tokamak-plasmasta. Tämä harmaahko alue on se, missä se kuuma plasma on. Ja sitten täällä on seiniä täällä eri puolilla sitä kuumaa plasmaa. Ja sitten täällä on tämmöiset divertorilevyt, joita voi pitää niin kuin niiden jäteastiana, minne johdetaan kaikki ylimääräinen sälä, jonne tulee varsin kovia tehokuormia. No sitten siellä on niitä todella suurienergisiä
hiukkasia, niin kuin ne fuusioreaktiossa syntyvät alfahiukkaset, ja ne ei saisi päätyä minnekään materiaalipinnoille sillä, ennen kuin ne on hidastuneet. Ja tämmöisten koossapitoa tutkitaan Aalto-yliopistossa semmoisella ihan Suomessa kehitetyllä ASCOT-koodilla. No sitten meillä on pakokaasujärjestelmän hallinnointi, ja se liittyy nimenomaan näihin divertorilevyjen, tai mitä me sanoisin laskiämpäreiksi tai jäteastioiksi, niin täällä niiden edessä olevaa plasmaa pystytään räätälöimään, ja sitä tehdään sekä Aallossa että Espoon VTT. No sitten, koska ei sitä nyt ihan nollaksi saada sitä seinille ja levyille tulevia tehoja, niin reaktorin materiaaleja, niin ne vaativat paljon huomiota, ja paitsi että niitä voidaan valita olemassa olevista materiaaleista, niin niitä myös suunnitellaan. Ja tätä tapahtuu sekä Aallossa, Helsingin yliopistossa että Espoon VTT. No sitten mennään jo insinööritieteisiin. Tietenkin kun tuolla on 500 megawattia se teho, ja jokaisessa fuusioreaktiossa vapautuu myös neutroni. Nämä neutronit voi aktivoida niitä seinämämateriaalia, ja sen takia kaikki huoltotoimenpiteet pitää tehdä etänä ja käyttäen robotiikkaa. Muun muassa nämä jäteastiathan pitää välillä tyhjentää. Ja tällaisia asioita tutkitaan Lappeenrannassa, Tampereen yliopistossa ja Tampereen VTT. Sitten on vielä polttoaineen kierrättäminen, josta nyt en ehdi kauheasti sanoa, mutta se liittyy nimenomaan niihin neutroneihin ja siihen, että miten me pidetään se tritiumkierto pystyssä. Sitä ollaan tekemässä sekä Aallossa että Espoon VTT. Sitten meillä on uusinta uutta. Me saatiin Suomeen yksi näistä fuusiotutkimuksen Advanced Computing Hubeista, ja siinä on mukana Helsingin yliopisto, Aalto ja Espoon VTT. No sitten, miten se koulutus? Minä kutsun näitä fyysikoita, jotka ovat erikoistuneet fuusio-plasmafysiikkaan, niin kutsun heitä fuusikoiksi. Niin fuusikoita ja fuusioinsinöörejä koulutetaan sillä tavalla, että itse fuusioenergiaan liittyvä plasmafysiikka, sitä koulutusta saa Aalto-yliopiston teknisen fysiikan laitoksella. No sitten taas fuusioenergiaan liittyvää materiaalifysiikkaa on sekä Aallossa teknisessä fysiikassa että Helsingin yliopiston fysiikan laitoksessa on huomattavan iso ryhmä ja kokeellista toimintaa. Myös Aallossa on kokeellista toimintaa, mutta pienimuotoisempaa. No sitten fuusioreaktorin rakentamiseen ja ylläpitoon tarvittavaa insinööriosaamista voi opiskella Lappeenrannan yliopistossa ja Tampereen teknisessä yliopistossa. Ja kaikissa näissä koulutuksissa on mukana tieteen molemmat komponentit, sekä teoria että kokeet. No minä lopetan sitten esitykseni tämmöiseen huomautukseen, mikä ei varmaan ole ihan suoraan käynyt ilmi, että fuusiotutkimus on äärimmäisyyksien fysiikkaa. Se itse fuusiopolttoaine on siis satojen miljoonien asteiden lämpötilassa, ja se pidetään koossa käyttäen magneetteja, jotka ovat suprajohtavia ja vaativat siis 4 kelvinin lämpötila. Eli helppoa se ei ole, mutta toivottavasti sekin auttaa meitä pelastamaan maailmaa. Kiitän siitä, että osallistuitte ja kuuntelitte. Meillä on nyt hetki aikaa, jos heräsi mitään akuutteja kysymyksiä. Terve, mulla olisi yksi kysymys. Joo. En ole varma, että sanoit tuossa, että niin teepä ennustus tulevaisuuteen, jos mahdollista, että milloinka on se ensimmäinen toimiva fuusioreaktio, joka tuottaa niin kuin pitkällä aikavälillä, se olisi niin kuin ikään kuin edes sellainen niin kuin prototyyppi, ja sitten missä vaiheessa se voisi olla skaalattavissa laajemmaksi. Niin kuin yksi ystäväni väitöstilaisuudessa, kun häneltä kysyttiin tätä, niin vastasi, että hyvä herra vastaväittäjä, minä olen fyysikko, en ennustaja. Mutta sitä, että milloin se on käytössä, niin silloin kun tehdään jotakin asiaa ihan ensimmäistä kertaa, että kukaan muu ei ole tehnyt, niin sehän on täysin mahdotonta sanoa, kun se et tiedä, mitä sulla on siellä edessä vielä. Mutta se, mitä me voidaan sanoa,
on, että tämä ITER, niin sen piti itse asiassa jo vuonna 2025, eli siis 3 vuoden kuluttua, siellä piti olla jo ensimmäiset plasmat. No sitten tuli korona ja sitten tuli Ukrainan kriisi ja Venäjä on valmistamassa osan komponentteja, eli tämä ei tule pitämään tämä vuosi 2025. Mutta nyt me siis kuitenkin puhutaan siitä, että montako vuotta siihen tulee päälle. No tämä ensimmäinen plasma ei tietenkään se, että mitään laitetta, kun se otat sen ensimmäistä kertaa käyttöön, niin läväytä sitä täysillä päälle. Eli se kestää sitten jonkun aikaa, kun sitä niin kuin portaittain nostetaan siinä tehoja. Ja jos mä nyt muistan oikein sen, kun nämä muuttuu koko ajan nämä aikaskaalat, niin siinä sitten oli tarkoitus saada nimenomaan tämä deuterium-tritium-homma pyörimään siinä 30-luvun alkupuolella. Ja sitten jos kaikki menee hyvin, eikä tule lisää tämmöisiä kaiken maailman kriisejä tai jotain muita epämiellyttäviä yllätyksiä, niin sittenhän se lähtee pyörimään ja se rupeaa tuottamaan yhä enemmän ja enemmän sitä energiaa. Mutta sitten se, mikä on huomattava, on se, että tämä ITER ei ole voimalaitos, se on tutkimuslaitos. Eli siellä ei ole niitä komponentteja, ottakaa kun me mennäänpä taaksepäin. Kun me puhuttiin näistä voimalaitoksista, niin sieltä puuttuu kokonaan nämä sähköntuottojärjestelmät. Sinne ei yksinkertaisesti edes mahtuisi niitä sen takia, että siellä on niin paljon sitä diagnostiikkaa, koska meidän pitää saada kaikki mahdolliset ongelmatilanteet dokumentoitua ja kaikki mahdollinen käyttökokemus. Ja mehän ei niitä saada, ellei meillä ole siellä niin kuin todella valtava arsenaali erilaista diagnostiikkaa. No sen jälkeen, kun se on tehty, niin semmoinen voimalaitos on sitten, sieltä voidaan merkittävä osa tämmöistä hienoista diagnostiikoista poistaa ja jättää vaan ne, mitkä on kaikkein olennaisimmat. Ja tämä sitten on ajatus, että siihen rakennettaisiin oma laitteensa, jota kutsutaan demoksi. Ja tästä nyt, tämä ITERhän on maailmanlaajuinen yhteistyö, mutta tämä demo, niin tässä on sitten kaikilla kiire olla ensimmäinen. Et esimerkiksi Korea on ilmoittanut, että heidän demonsa on muuten valmis vuonna 1937, mihin nyt tietenkään en millään tavalla usko, mutta se kertoo vain niistä ambitioista, mitä on. Että se, että ITER myöhästyy, niin se tulee kyllä myöhästyttämään kaikkien muidenkin. Ja samoin Euroopassa on oma EU-demo, jota suunnitellaan koko ajan. Tässä ei nyt odoteta vaan ja pyöritellä peukaloita, että mitä sieltä ITERistä tulee, vaan jo tämän hetkisen ymmärryksen perusteella suunnitellaan se voimalaitosdemonstraatiolaitos, missä sitten tosiaan on mukana myös turbiinit ja generaattorit ja kaikki. Kiinalla on omat piirustuksensa ja sitten amerikkalaiset on aina olleet hyvin nopeita käänteissään, niin he ovat jo rakentamassa tämmöistä, missä he pystyisivät, he eivät ole rakentamassa demoa, vaan he ovat rakentamassa ITERiä korvaavaa pientä laitetta, jolla he pystyisivät jo osoittamaan fuusiotuoton, mikähän se nyt 5 vuoden sisällä. Emme kyllä siihenkään ennustukseen ihan usko, mutta tämä kertoo vain sitä, että tosissaan ollaan ja sitten se on herrassa, että miten se lopulta toteutuu. Oli pitkä vastaus, enkä voinut antaa vuosilukua. Tämä oli hyvä vastaus. Joo. Minä voin antaa toisen näkökulman tähän samaan kysymykseen, että mun mielestä se konsensus on niin kuin yleisesti tässä tiedeyhteisössä se, että siitä ei ole kysymystäkään, etteikö me osattaisi rakentaa sellaista laitetta, joka tuottaa enemmän energiaa kuin mitä se kuluttaa. Se on niin kuin, se fysiikka on hallussa ja siinä mielessä meillä on aika hyvä luotto, että ITER tulee olemaan niin kuin ainakin jonkinasteinen menestystarina. Mutta se, että kuinka siitä päästään semmoiseen prototyyppiin, joka oikeasti tuottaa taloudellisesti ja merkittävissä määrin olevaa energiaa silleen, että sitä ei tarvitse esim. Seinämateriaalilla vaihtaa liian usein, se tulee hirveän kalliiksi, niin siihen on niin kuin tarvitaan vielä lisää vastauksia. Mutta periaatteessa se peruskonsepti, niin kuin se toimii ja se on osoitettu toimivaksi. Mutta entäs ladies?
Onko Hannalla tai Annella mitään sydämellä? Ei tarvitse olla, mutta jos joku jäi kaihertamaan, ai Hanna, sano. Joo, eli mä olin vaan sanonut, että kokonaisuutena on hirmu hyvä esitelmä niin kuin käännetty niin kuin eri kiviä eri suunnasta, että tämä on kyllä mielenkiintoinen mahdollisuus. Joo, ja se on ihan, käytit juuri oikeaa termiä, siis kaikki mahdolliset kivet pitää kääntää. Ja jos teille tulee kysymyksiä jotakin myöhemmin, niin lähettäkää ihmeessä mulle sähköpostia, siis taina.kurki-suonio@aalto.fi. Et jos mun nimen muistatte ja että Aallosta olen, niin siinä on yhteystieto. Kiitos tästä päivästä ja vielä Antillekin sano erikseen terveisiä täältä Lyseolta, tai nyt en ole Lyseolla enää, mutta Kuopiosta kuitenkin. Sori. Kiitokset ja pitää yrittää taas jossain vaiheessa tässä käydä siellä. Tulee ihmeessä, ilmoittele milloin olet tulossa, niin sovitaan aika. Joo, pitää yrittää. Moi. No niin, otettaisiko, mutta ennen kuin häivytte, niin otettaisiko yksi uusi kuva vielä? Kelpaako? Noi, tukka on Annella hyvin. Tukka, kun pitäisi saada hyvästi. Joo. Ei tähän millä asettua. Nyt on Kuopion herrakin on sisällä, niin nyt me otan print screenin, enkä tuijota tuota näppäitä tuosta, vaan yritän katsoa myös sinne kameraan. No niin, kaikki hymyä. No niin, sitten totuuden hetki. Lyömme sen tänne. Jotenkin. No niin, kiitän joka tapauksessa. Nyt tämä mun hiireni lakkasi toimimasta, koska teidän muiden pitää nyt ehtiä sinne teidän kansainväliseen sessioon. Pitäkää hauskaa, älkääkä eksykö siellä virtuaalimatkoilla. Loistavaa, kiitoksia. Kiitos. Moi moi. Ja hyvää viikonloppua ja syyslomaa ja ties mitä. Nimenomaan syyslomaa. Moi moi. Joo, moi moi. No niin. Arvelin, että ei jos muuten